Eikö saa naurattaa sitten? Perusymmärrys. Viideltä saunan ja kuudelta putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. Viideltä saunan ja kuudelta putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. Sunnunta aamuna kotiin kun hän saapuu, 2 litraa vettä heti kurkkuun kaatuu. Vaimonsa edessä hän tekojensa katuu, kunnes kohtaa arkinen maanantai. 7 töihin ja 4 kotiin, se on sellainen työmiehen maanantai. 7 töihin ja 4 kotiin, se on sellainen työmiehen maanantai. Joka aamu 7 töihin hän menee, hikipässä perheellensä elatuksen hakee. Satoilta paitoittaissa hän näkee, kunnes kohtaa viimein lauantai. 5 saunan ja 6 putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. 5 saunan ja 6 putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. Vesi on hyvää ja aspiriini maistuu, höyryt kun vähitellen päästä jo haistuu. Viikon syövä lompakkokin laihaksi vaihtuu, kunnes kohtaa viimein se lauantai. 5 saunan ja 6 putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. 5 saunan ja 6 putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai.